Noniin, arvokkaa mitä? Mä oon tehnyt Geometry Dashin oman levelin. DR Pro. Ja nyt sitä ei ole vielä julkaistu, joten arvokkaa mitä? Nyt meikin julkaisee se. Ja mä voin näyttää, miltä se näyttää. Abra. Eli sun pitää... Tää on vähän niinku se pelin ihan eka leveli, mutta on vaan vähän vaikeampi. Ja erilainen versio. Tässä on vähän kaikkea, värikin muuttuu. Sitten täällä on myös yksi semmoinen sokea kohta. Siis se kohan nimi on sokea. Koska miksei. Mut se on just sellainen, jossa valot alkaa rämpyä. Joo, älkää kysykö tätä mun hiirtä. No. Sitten tässä on tällä liikkää, eli laikkaa DR-Pro 78. Sitten tässä on valitse hyppäämään koripallo vai jalkapallo. Kumpi? Fortnite, Geometry Dash. Kumpi? Dislike vai like? Sitten on tää, että sun pitää päästä tänne. Sitten täällä on portaali. Kiitos kun pelasit. Heippa. Noin. Tolleen perataan taas eli mun Geometry Dash level. Nähdään toisessa videossa.